Nu kommer vi! Vi får inte ta honom! Jag vill ju sitta på med det. Ja, vill jag då. No jaa. Nyt tää Mersu rupee kohta olemaan penkki valmis. Se on startattu kerran jo, käynnistetty. Se käynnistyi hyvin. Se niinku ihan sekunnista vaan se meni päälle, kun oli tässä härjannut 4 tuntia, niin sit se meni heti päälle. Sitten mä oon saanut ihan tästä kuppituuninkilta nää 18 rimsit. Aidot uusetat, maksoi 500 kaikki. Ihan aidot ne oli kyllä. Sitten mulla on SL600 jarrut. Aika isot nää, nelimäntäset. 345 milliset levyt. E36 kompaktin oikein. Ja vombatti koiloverit. PC Tracingin. Sitten mulla on M104 kone. Joo, PT Racingin imusarja ja pakosarja. Sitten mulla on tässä ei ole mitään kyyläriä. Se on ihan takakontissa. Tossa on vaan intercooleri, joka menee sinne. Porivarnerin S300 turbiini. Sitten mulla on Nuken Fuel Railia ja mitä muuta. Sitten mä ostin sen ihan Lapualta päin. Sieltä se kori tuli. Se oli ajettu puuhun tai seinään tai tolppaan tai johonkin, niin se oli vähän väännetty, niin siksi mä tein tämmönen putkikeula. Ihan kiva setti. Vähän likainen kyllä ja tää on se racingki vaan. Ja mitä muuta. Joo, sit mulla on ihan tämmönen kiva setti. Mä en tiedä mitä tää on suomeksi, mut se on tällainen. Näppärästi saa pistettyä tää kiinni. Ihan koko kuuleri ja kaikki. Ei sen kummempaa kuin sen pistää noin vaan. Tonne. Noin vaan. Nyt pitää hankkia ihan niinku töimiehen nää meisselit sen, että saa sen ihan kiristetty, mut käsillä sen saa vedettyä noin vaan. Sitten se istuu näppärästi siinä. Tossa tulee kyllä pieniä pultteja, mut se iso juttu, nyt se on kiinni. Joo, tommonen sisusta. Ihan täys häkki. Luksusmodelli häkki. Tää pehmut se tässä, kun nopeasti pitää hyppää sisään ihan niinku getaway-kaarina. Siellä toimii pankkiryöstäjäautona. Tossa tulee semmonen pieni tabletti. Mä en käydä mitään muuta mittareita. Toi toimii kaikkina, kun mulla on Maxekun moottori, ohjelma. Joo. Hydraulikässäri, Cooler Worksin, umppin nää penkit, ne oli viime Mersussakin, mutta mä jäin niillä. Upsista. Mitä muuta? Ihan täydelliset alumiinipahvi. Sitten kaikki nämä Lexan ikkunat. Umppin flattiratti. Se on ihan flattiratti. Tässä toimii vaan Bilteeman Spaceri. Mulla on tommonen tossa. Joo, nää jarrujärjestelmät tässä takana. Tässä on 2-mäntäiset 300 milliset levyt, 2-männän satulat. En muista mistä. ML Mersusta. Ja Gangster Wagonista otettu. Mä oon ennen näyttänyt tätä, mut niin kuin mä sanoin, tässä on vaan tankki ja kaikki, syyläri. Tosta tulee kaikki ne. Nyt mä oon pistänyt nää letkut tänne. IKH:lta ostettu ihan niinku aidot pneumatiikka-letkut. Kestää, en mä muista, mutta oliko ne 100 baari ne kesti. Työpaine. Nää ei oo mitään Bilteeman halpoja tavaroita. Joo, mä voin näyttää, että tää on toiminut luisupulkkana. Sen voi näkeä tästä vaikka. Ei oo ihan korjattu vielä. Mut kyllä sen korjataan kohta. Joo, en mä tiedä mitä muuta. Ei tää väri ei oo ihan tip top, mut sillä voi sitten riftata ja ei tarvitse olla niin huolellinen tästä maalipinnasta. Joo, ja sitten tosta menee noin vesiputket, ne ei ole ihan kiinni vielä, tulee vähän siistimmiksi. Mitä muuta voi sanoa? Kattoluukku, ihan Mersun oma kattoluukku, tehtaalta on ihan oikein. Joo, sitten mitä tässä voi olla?
tuplapotti, pikku pelikone, PSP. Ei, kun se on kuin Maxeku reissimalli. Siinä on ihan kaikki. Sitten kun tää on valmiiksi sääetty ja tehty, niin sit mä pistän kyllä semmonen pikku Pleikka 2 sinne, että voi pelata Need for Speedia, kun tää saatana hajoaa. Joo, sit mä oon käynyt. Letkut on vedetty CJ-servicillä, ihan kaikki letkut on sieltä melkein. Kaikki paitsi vesiletkut. Sitten mun hieno kaveri Yliaho on tehnyt tää putki. Kun se tein ton ja sit sen näki ihan se lopputulos, niin se sanoi, Travis, tää on kyllä pornoa. Ei muuta, nää on ihan Audi R8 NGK sytytys stiftit. En mä tiedä mitä se on suomeksi. Mitä muuta voi sanoa? Joo, vielä tästä mitä ne nuo kääntävyydestä. Mä pistän tää ratti tähän, niin mä oon näyttää, kun mä oon jatkanut noi tukivarret vähän, niin nyt. Oi helkkari mikään. Nyt ei mennyt ihan nappiin tää homma. No joo, tosta näkyy jatketut nää tukivarret vähän. Sitten noi on jatkettu vielä, että saa vähän lisää kääntävyyttä. Nyt se ei näy ihan kun se ei ole käynnissä ja kaikkea. Ei ole ihan säädetty vielä, mutta noi on jatkettua 40 milliä ja tosta navasta on tehty vähän akkermointihommia, että nyt on vähemmän akkermannia. Nyt se pitäisi olla ihan kiva ajaa riftinkiä. Joo, en mä tiedä mitä muuta. Tulossa on kohta pääsiäislauantaina, sit mä oon menossa penkkaamaan tosta tonne Vaasaan Dynolabbiin. Pitäis nyt saa aika kivasti heppoja. Se tavoite on nyt ahtaa 2 kiloa. Sen pitäis kestää sen. Niin en mä tiedä kuinka paljon heppoja. Ei ihan kehtaa sanoa vielä, kun ei aina mene nappiin tää homma. Mut tavoite olisi ahtaa 2 kiloa ja sit tulee mitä tulee. Ja varmasti tulee paljon, eikö vain? Ei sen kummempaa. Unohdin vielä sanoa tästä voimansiirrosta. Mulla on V203 kardaani 270 CDistä. Paksu kardaani, se sopisi suoraan siihen isoperään ja sit mulla on BMWn 5-vaihteinen isolaatikko, sit Saksin paineasetelma, sit tää on hyvä. Vielä tää Mikke sponssaa, eikö vain? Joo, tää Mika Billettin vauhtipyörä. Ei. Joo, tossa tulee Instagramin nimi. Ihan varmasti ei löydy parempaa vauhtipyörää. Kiitän tästä vielä kerran. Koitetaan nyt uudestaan.